Eli peli poikki mielenosoitus alkaa tänään 24. syyskuuta. Ensimmäisessä blogissa tulee olemaan yhtenevä järjestäjätaho ja sen jälkeen siellä on sitten omat bloginsa opiskelijajärjestöille, ammattiliitoille ja joukkovoimalle ja niin edelleen. Tervetuloa kaikki, puhalletaan peli poikki. Jos et ole saanut vielä omaa pilliäsi tai korvatulppia, niin niitä on vapaaehtoiset täällä jakamassa. Eli muistakaa, että jos et ole saanut vielä niitä, niin käykää hakemassa omat pillinne ja korvatulppanne. Kaikki mukaan! Ja tehkää tilaa siellä edessä. Kiitos. No niin, näin. Meillä on se periaatteessa, että jos poliisi käyttäytyy huonosti, niin me kritisoidaan varsinkin poliisijohtoa. Mutta hyvin usein nämä rivipoliisit on todella asiallisia. Ja nytkin Padulla on tällä kertaa ollut erittäin asiallinen yhteistyö poliisin kanssa. Että tietenkin se vaihtelee vähän sen mukaan, että kuka tuolla on niinku se päällikkönä. Mutta nyt tänään ainakin oli äärimmäisesti asiallista toi poliisin toiminta. Ja silloin me kiitetään. Me kiitetään silloin, että joku ansaitsee sen ja haukutaan silloin, että joku ansaitsee haukut. Todellakin jatketaan vielä, että kuka on kansallismielinen. Tehdään tänne pikapaketti tää homma, että tää jatkuva sotku saadaan loppumaan. Elikkä jos sä kannatat euroa, niin sä et voi mitenkään olla kansallismielinen. Tää on ihan päiväselvä asia.